Ja lähtökorokkeiden taakse marssiikin jo 100 metrin selkäuinnin B-finaali miehille. Radalle 2 Antti Huttunen Nummelan kisaajista. Radalle 3 Simis Vandan Pravin Perasat. 4 Seinäjoen uimareiden Andras Galos. 5 Lahden uimasarjan Topias Tynjä. Ja 6 Raision urheilijoiden Jonathan Davey. B-finalistit ovat pian puolessa matkassa tässä 100 metrin selkäuintikisassaan. Keltaisten köysien välistä tulevat vahvimmin Andras Galos ja Topias Tynjä. Ja näin sieltä sitten käännetään toiselle puolikkaalle. Ensimmäisenä Andras Galos 28.15 ajalla 10 perässä Topias Tynjä. Galos paineli aamulla 58.31, Tynjä 59.08. He ovat tästä B-finaalin viisikosta ainoat alle minuutin uimarit. Ja näin näyttää sitten siltä, että Topias Tynjä tässä kiihdyttelee parhaimmin. B-finaalin voitto tulee sieltä Tynjälle ja ai mikä komea parannus tuohon aamuiseen alkuerätulokseen. Melkein 40 Tynjä kohentaa aikaansa 58 ja 69 lukemille. Lahtelainen sieltä kaahaa viitossa radaltaan. Toinen sija B-finaalista Seinäjoen uimareihin Andras Galos 59.54 ja nyt sitten löytyy kolmaskin uimari minuutin alitukseen. Tässä kisassa hän on Raision urheilijoiden Jonathan Davey 59.86 ja seuraavana A-finaali.